Mutta voimme Sofian kanssa luota, että eeppinen ilta tulossa. Eeppinen ilta tulossa. Jos ei talosytyt tule, niin toivottavasti yleisö ainakin. Onnea. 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 Arvoisat juhlavieraat, universumin ihmettelijät, taivaan tarkkailijat. Minulla on suuri kunnia olla tähtitieteellinen yhdistys Tampereen Uursa ry:n puheenjohtajana tänä erityisenä vuonna. Vuonna, jona juhlimme 75-vuotiaasta taivaltamme, jonka aikana yhdistyksemme on saattanut yhteen meitä kaikkia, joille tähtitaivas avautuu aivan erityisellä tavalla. Olemme kautta aikojen kehittäneet niin itseämme ja omaa harrastustamme, kuin myös saattaneet pirkanmaalaisia tähtitornilla vierailijoita tähtitaivaan pariin. Koen suurta ylpeyttä kaikesta siitä, mitä teemme. Kokemustani vahvistaa entisestään tämä rakentamamme yhteisö ja se, kun olen saanut seurata yhdistyksemme kasvua ja uudistamista. Taivas ei ole rajana, vaan se kutsuu kokeilemaan. Parhaimmillaan harrastus on enemmän kuin harrastus, osa elämää. Yhteisö, jossa sinut hyväksytään mukaan taustoista riippumatta. Tämänkin harrastuksen parissa on monille muodostunut tärkeitä ihmissuhteita. Ystäviä, seurustelukumppaneita, jopa elämänkumppaneita. Tähtitorni on paikka, jossa jotkut ovat kasvaneet teinistä aikuiseksi, oppien muilta tähtiharrastusasioiden lisäksi elämäntaitoja. Toiset saaneet paljon uusia ystäviä aikuisilta. Itselle tärkeän asian kertomisesta ja elämysten luomisesta muillekin saa iloa ja intoa pitää yhdistystoiminta käynnissä. Tästä kiitokset kaikille aktiivisille henkilöille kautta vuosikymmenien. Tämä on tämä meidän tämmöinen, sanotaan vanha eriskapella. Mutta nyt meillä on myös uusi laulaja. Käsi ylös, jotka tietää, kuka on meidän uusi laulaja. Aika harvat. Nyt tulee hyvä yllätys. Se on teidän puheenjohtajanne Sofia Järvinen. Intergalactic Radio Station. Mikä? Intergalactic Radio Station. Tää on nyt se astrofysiikka. Astrofysiiksi, joo. Se on kunnollista. Kunnollista. Se on vähän.
Paljon aktiivista toimintaa ja tähtikirkkaita öitä myös tulevaisuudessa. Onnea 75-vuotiaalle yhdistykselle. Täällä aurinkokunnan tasolla me puhutaan etäisyyksistä astronomisina yksikköinä. Ja yksi astronominen yksikkö on maan ja auringon keskietäisyys, noin 150 miljoonaa kilometriä.